WordPress on suosittu verkkosivustojen luontityökalu. Sen avulla voit luoda ammattimaisia ja räätälöityjä verkkosivustoja ilman koodaustaitoja. WordPress-kotisivujen hinnat vaihtelevat suuresti. Ne riippuvat käytettyjen laajennusten, suunnittelun monimutkaisuudesta ja tarvittavasta tuesta. Ilmainen WordPress-alusta on hyvä aloitusvaihtoehto, mutta se ei sisällä kaikkia tarvittavia ominaisuuksia. Lisäominaisuudet maksavat usein erikseen. WordPress-teemat ja laajennukset voivat lisätä kustannuksia. Ne tekevät sivustostasi ainutlaatuisen, mutta ne voivat myös nostaa hintaa. Web-hotellipalvelu on toinen kustannus. WordPress vaatii hosting-palvelua, joka tarjoaa tarvittavan verkkotilan ja tuen. Ylläpitokustannukset tulee ottaa huomioon. Sivuston päivitykset, tietoturva ja varmuuskopioinnit voivat olla lisäkuluja. Lopuksi, WordPress-kotisivujen hinta riippuu tarpeistasi ja budjetistasi. Ota huomioon kaikki kustannukset ennen päätöksentekoa.